Siellä on syksy. Kylmä ja märkä. Tänään ei pääse ulos keittaamaan. Sen takia mulla on tässä nyt sitten tämmönen välipäivä. Mulla on prokkiksena tänään. Tää vaihtaa kumi. Pivot kumi tohon trukkiin. Se on mennyt ihan tuhannen päreiksi. Vuosi ja 3 kuukautta skeitattu, niin alkaa olla tällaisessa kunnossa, niin ei ole ihme, että lauta vähän puoltaa. Vaihdetaan noin tosta, niin homma pelittää taas sitten. Mä jo tuossa aikaisemmin irrottelin ton trukin, mä vaihan noin toisetkin kumit tosta saman tien, niin niitä sattui tossa olemaan vaihdossa. Joo, mulla on lauta puoltanut siihen malliin, että se on kuin bumerangi ollut, että lauta lähtee alta, niin se käy melkein tekee kierroksia ja tulee takas luokse, kun se on vähän paljon puoltanut. Jospa homma sit futais, kun nää trukithan kyllä kestää, että näissä ei ole niinku mitään vikaa. Indin trukit, niin melkein sanoisin, että ikuiset, niin kuin tämmöisessä meikäläisen käytössä. Että ei nyt niin hirveä paljon tule grindejä vedettyä. Niin en usko, että ihan hetkeen joutuu vaihtamaan itse trukkeja. Selviää täällä kuminvaihdolla. Niin päreinä, ettei se halua tulla ulos. Kärkinen puu. Ihan yhtä tylsä kuin edellinenkin, mutta toisen näköinen kärkinen. Eiköhän tällä saada tämä homma hoidettua. Kyllä. Tämä on ihan entinen tämä kumi. En mä tiedä näkyykö tästä mitään. Ei täällä tee yhtään mitään. Otta kumia tilalle ja homma pelittää sitten. Joskus voi olla vähän vaikea saada näitä muttereita paikalle, jos on kulunut kovasti toi kingpinin pää. Mulla ei ole niin paljon kulunut. Olisi ollut mitään ongelmaa tuossa. Toinen ihan hyvin. Sitten halluilla seuraavan kerran me kokeillaan trukit sopivalla kireellä. Eikö tää tästä homma hoidettu. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Eli tuo on se pivot kumi, mitä tuossa nyt vaihdettiin.